Päivää kaikille. Mä oon justiin pöllähtänyt tänne, kerkäsin lounaan käydä syömässä ja ajeltiin tänne. Ja mä just muistelin viime vuotta, että sää oli ihanan lämmin, mutta se tie, mikä tulee tuolta niin kuin Jyväskylästä tänne, niin se oli aivan paskas kunnossa. Nyt oli asfaltoitu varmaan justi alkukesästä, niin oli ihan mukava tulla. Tää on aina hauska, kun tää aloittaa niin kuin tavallaan vuoden, niin täällä on jopa niin kuin monesti, kun näitä tapahtumia kiertää muutamia puhumassa, niin joskus vähän samat kalvot kiertää, kun aina ei kerkeä tehdä ihan uusia. Ja aina joku eri ihminenkin onneksi varmaan siellä yleisössä ei ole aina ihan samat, mutta nyt mä oon jopa kerinnyt näihin tehdä jotain uutta sisältöä, niin on siellä jotain vanhoja kalvoja, mutta ainakin näitä ei kukaan olisi pitänyt ainakaan nähdä, koska näitä ei kukaan muu nähnyt vielä kuin minä. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä. Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Mutta tosiaan, kuka minä olen, jos ei ole naamatuttu? Juho Heiska. Sähköautomiehet aikoinaan antoi mulle tuon lempinimen Akkutohtori. Kiitos siitä. Mä oon sitä sen jälkeen käyttänyt. Jatkanut brändityötä. Aikaisemmin toimin VAMKissa energiatekniikan yliopettajana, nykyään toimin Seinäjoen ammattikorkeakoulussa tutkimus- ja kehittämispäällikkönä. Ja mä vedän siellä 17-18 asiantuntijan tiimiä ja me käytännössä pyöritellään kehityshankkeita. Se on se mun päivä. Eli normaalissa päivätyössäni en nyt ihan hirveästi näitä asiantuntijahommia pääse tekemään, mutta se on ihana, kun vielä kutsutaan jonnekin, niin ihana välillä päästä puhumaan näistä asioista. Juttuja löytyy monenlaisia, mitä Harrin kanssa ollaan tehty paljon. Mediasta löytyy myös muutamia, mitä on tullut kirjoiteltua, niin jos tämän jälkeen kiinnostaa kuulla, mitä muita mulla on ajatuksia tästä sähköä, käykää katsomassa ja lukemassa. Pyydettiin otsikkoa ja mä laitoin tommosen akkuteknologian uudet tuulet otsikoksi ihan vaan sen takia, koska mä en oikeasti tiennyt vielä silloin, mistä mä haluan puhua, niin mä saan ton alla puhua käytännössä, mistä mä haluan. Mutta toi oli nyt, mihinkä mä tommoseen 4 topikkiin mä tiivistin. Toi kemia voi olla, että se ehkä jää pois, katsotaan kuinka paljon siihen mennään, mutta mulla on toi nykytuulet, niin käydään vähän nopeasti katsomaan, että mikä se akkumarkkinatilanne tällä hetkellä on, nimenomaan niin kuin sähköautojen puolella. Sitten puhutaan vähän 800 voltin järjestelmästä, kun mulla on semmoinen kana kynittämänä sen kanssa, niin mä ehkä esitän vähän eriävän mielipiteen, kun siitä yleensä pelkästään kehutaan, että se on maailman paras. Mulla on oikeastaan kysymys siitä, että miksi 800 voltin järjestelmä. Sitten pureudutaan vähän tommoseen niin kuin, oikeastaan aika syvälle meneväänkin, ehkä niin kuin määrityssä näkökulmassa, että minkälainen se optimaalinen akkupaketti olisi. Ja mä toivon, että siitä ehkä, jos te ymmärrätte jotain niitä perusjuttuja, mitä siellä takana kannattaa ajatella, niin sitten kun teette omaakin sähköauton valintaa toivottavasti, niin voitte tavallaan kaivaa jostakin sen akkupaketin räjäytyskuvan, mikä teidän sähköautoon pitäisi tulla, ja sitten katsoa, että onko se nyt suunniteltu järkevästi vai ei. Koska aikamoisia lapsuksia siellä niin kuin, tapahtuu vielä nykyäänkin. Muun muassa en tykkää yhtään siitä, että miten MEP-platformissa on toteutettu kennojen jäähdyt, ja siitä näkyy vähän myös. Ja sitten puhutaan vähän uusista kemioista, jos sinne asti päästään. No, tää on nyt 2-4 vuoden raportti vielä, että nyt ollaan jo puolestavälissä 25 vuotta. Mutta missä me mennään nyt niin kuin näiden akkujen tuotannon? 1,5 terawattituntia akkukapasiteettia painettiin 24, josta noin 60% oli jo LFP-akkuja. 4/5 meni sähköautoihin ja 4/5 tehtiin Kiinassa. Eli tää on justin täältä, kun Suomessa puhutaan akuista, niin täällä me ollaan aika marginaalissa. No, onneksi me ollaan kyllä kaikessa muuskin marginaalissa, mutta tässä vielä enemmän. Eurooppa muut. Kiina vie, muut vikisee. Oikeastaan niin muiden tekeminen on pelkkä kärpäsen paska verrattuna mitä Kiinassa tämä markkina on ja elää. Jos katsotaan niitä kennotyyppejä, niin tossa näkee tosi kivasti, miten toi markkina on muuttunut. Ja tää on nyt nimenomaan niin kuin sähköautoon menevät kennotyypit, miten ne on jopa niin pelkästään tässä viimeisen 6 vuoden aikana. Eli 19, niin markkina oli oikeasti vielä suurin piirtein jaettuna 3/3/3 prismaattisen pussien ja sylinterikennojen välillä. Kun taas sitten kun katsottiin 24 vuotta, niin ihan selvästi sekä sylinterit että pussikennot osuus on pienentynyt. Pussit on yllättävän sitkeitä, mä en ole myöskään mitenkään pussikennojen fani. Sylinterit on mielestäni ihan jees, että sinänsä aika jännä, että että sylinteri on paljon, mutta se voi johtuu siitä, että tavallaan ne uudet sylinteri-innovaatiot, 4680, siis semmoinen oluttölkki, kenno, niin ne ei tavallaan vielä näy tuossa graafissa, koska niitä silti loppupeleissä, vaikka ne on olemassa, niin vähän. Mutta käytännössä se näyttää, että prismaattinen on aika kuningas tällä hetkellä tuossa kennoissa, ja en kyllä nyt näe mitään syytä, että näin ei tapahtu. Se, mitä mä uskon, että tapahtuu, on se, että toi sylinteri kasvaa tosta ja pussi vielä pienenee. Eli pussit jää vaan jonnekin proneihin, tai jos se nyt on muutenkin saakku lähes kertakaihtotuote, niin semmoisissa pussi on vielä ihan hyvä. No, kemioista sitten. Mitä kemiaa ne on? No, käytännössä markkinoilla siellä on 2 kemiaa, se on LFP ja NMC. Muita ei edes näy oikein kuvassa.
Ja mielenkiintoista tässä on se, että Kiina tekee aivan eri asiaa, mitä muu maailma. Muussa maailmassa NMC on vielä ihan täysin johtavasti valtakemia, kun taas Kiinassa se alkaa jäädä näissä sähköissä huomattavasti alakynteen ja pienempään. Tämä voi myös johtua siitä, että minkälaisilla autoilla eurooppalaiset on tottunut ajamaan, mutta on siinä myös sitä, että mitä kemioita täällä on alettu suosimaan ja hyvin itsepäisesti oltu sitä mieltä, että LFP:llä ei saada tarpeeksi energiatiheitä akkuja. Mutta sitten tosiaan Kiinassa nähtiin, että kun vähän käytetään hyvää insinöörityötä, niin kappas sen LFP-akkupaketinkin tiheys saadaan tosi korkeaksi, vaan niitä vähän leikkaillaan jostakin ja laitetaan vähän tiiviimmin, niin niitä sinne kyllä nousee. Siellä on myös tapahtunut materiaalista vähän. Tuosta myös graafista kertoo se, että vaikka siellä nyt on noin 1/4 vielä NMC:tä Kiinasta, niin tällä hetkellä Kiinassa kukaan ei sijoita uuteen NMC-valmistuskapasiteettiin tai katodiaktiivisen materiaalien, vaan se on niin kaikki sinne LFP. Joten voi oikeastaan sanoa, että Kiina on ainakin valinnut, että mikä se LFP, mikä se voittajakemia on, ja ne on että se on LFP. Sitten kysymys on se, että kuinka me seurataan perässä. Siinä oli lyhyt katsaus tuohon, mikä se nykytilanne on maailmassa ja ehkä vähän, että minkä suuntaan se on menossa. Ja nyt mennään vähän tuohon akkusuunnitteluun ja päästään 800 voltinkin siihen pointtiin pian. Tuossa on tavallaan semmoinen sähköautoakku by USA Engineering. Toi on Boltin akku ja okei, se on nyt vähän tahalla, mä valitsin ehkä vähän rumat kuvat. Mutta aivan hemmetinmoisia sekavia blokkeja. Ja okei, tuo viimeinen alkaa näyttää jo vähän paremmalta, mutta noin 3 eka on aivan toivottoman paskoja suunnittelutyyppisesti. Ja toi viimeinenkin vielä, niin tuossa on jo pussikennoja ladattu tuommoisten Prisma-kuorien sisään, mutta jos me katsotaan täällä, että miten ne on aseteltu sinne, niin siellä on paljon päällekkäisyyttä. Toi on aivan päällekkäin noin yhdet. Mä en tykkää siitä ollenkaan. Okei, mä tiedän, että Model 3:skin on samalla lailla. Mä en tykkää siitä. Jäähdytys tapahtuu ainoastaan tuolta tuommoisten pussikennojen, jotka on vielä koteloitu, niin alaosasta. Niin eihän tommonen se on ihan selvä, että tommonen ei tule kestää yhtä kauan pitkässä käytössä kuin sitten tämä vastaavat kiinalaisten viimeisen suunnitelman. Mä tuun kyllä perustelemaan, että miksi mä uskon, että tommoista ei tule kestämään. Eli siinä on nyt uusimpa, nyt mun mikä tämä akkutyyppi oli, mutta se oli siitä, se on näitä Katlin uusia, niitä superakkuja, mitä ne mainosti kovasti. Ja mitä ne on syönyt sisäänsä, niin ensimmäinen asia, mitä tästä huomaa, niin symmetrisuus on aivan eri tasolla. Ne on niin symmetrisesti miltei suunniteltu ne akkupaketit kuin voi olla, ja tällekin on erittäin hyvä syy. Samoin sieltä on karsittu ihan kaikki muut osat, mitä ei tarvita. Siellä ei näy enää selviä moduulirakenteita, johtuen siitä, että se moduulirakennekin, niin se on turhaa tilaa sieltä. Iira on varmaan eri mieltä, että se on varmaan hyvä paloturvallisuuden kannalta, mutta energiatiheys vie akku. Okei, ei ollut edes niin paha. Sitten jos me zoomataan vielä syvemmälle, siinä näkyy tuosta, siinä on se päällä. Siinä näkyy tommonen keltainen muovi, tai se on oikeastaan epoksia, niin se on muun muassa se on paloturvallisuuden ja antaa sen tolle koko akulle semmoista rigidity eli kestävyyttä. Se on pysyy paremmin kasassa, koska siellä ei ole enää sitä moduulirakennetta, niin pysyy ne kaikki kennot paremmin paikalla ja ottaa paloturvaa. Siinä niitä kennoja on ladattu, niin voi että tavallaan kun tykkää taiteesta, niin se on niin hienon näköistä, kun joku on aseteltu symmetrisesti hienosti. Siellä niitä on, ei näy mitään moduulirakenteita, pelkästään kennoja, joidenka välissä nimenomaan kulkee jäähdytyskanavat. Eli siellä on jokainen kenno, niin ne on eroteltu tuommoisilla ohuilla alumiinikanavilla. Ja siellä on vielä tosi hyvin otettu huomioon sitten se, että kun kenno, tuommoinen prismaattinenkin kenno, se vanhenee, se paisuu, johtuen siitä, että siellä tapahtuu kemiallisen reaktion sisällä ja vähän erilaisia kaasuja, niin toi on suunniteltu jopa toi kanava sillä lailla, että siellä on periaatteessa aluksi ylimääräistä tilaa, jolloin se mahtuu pikkusen paisumaan ne kennot, ja että siellä vielä myöhemmin jossakin vaiheessa kiertää hyvin se jäähdytys, niitä saa jäähdytetty. Toki se nostaa vähän järjestelmän tavallaan, pitää ehkä kovalla paineella sitten akun loppujassa sitä, että sen nesteen saa jäähtyvällä tavalla. Mutta siellä näkee, että siellä on fundamentaalit tosi hyvin näissä uusissa akkupaketeissa kunnossa, joka mulle kertoo kyllä siitä ja antaa uskoa, että kyllä nämä koko ajan nämä uudemmat akkupaketit kestää. Ja tämä kestohan nyt on semmoinen, mikä aina kiinnostaa ihmisiä, että kauanko se akkupaketti nyt kestää. Ja sitten iso haaste siinä on, kun sitä puhuu, on se, että monesti mäkin puhun, niin mä puhun yksittäisten kennojen kestävyydestä. Ja se yksittäinen kennon kestävyys ei oikeasti kovin hyvin skaalaudu välttämättä ole akku, koska se
koko akkupaketti vaan on paljon monimutkaisempi kokonaisuus kuin se yksi kenno. Ja nimenomaan se, että jos me saadaan Labrassa se yksi kenno pyörimään 6000 sykliä, niin mä en usko sitten, kun niitä on rinnan ja sarjaan, että se koko akkupaketti välttämättä, ellei se ole tosi hyvin suunniteltu. Joo, siinä oli vielä vähän, siellä se cooling plate menee ja on suunniteltu, mistä se pääsee sitten, kun jos kaasu alkaa tulla, niin siellä on pohjas tuommoiset polut, mistä se kaasu pääsee purkautumaan ja siellä on vielä aerogeliä justiin vielä sen puristumisen takia sillä lailla, että se pääsee vähän paisumaan ja pysyy kiinni. Sitten vähän vielä perusteita, ihan vaan jos ei ole kaikille selvää, että miten tämä akun energia ja jännite nyt sitten niin kuin oikeasti siellä akkupaketissa syntyy. Eli kun me lähdetään suunnittelemaan tuota akkua, niin sillä nyt yleensä valitaan joku arkkitehtuuri, olisi sitten 400 volttia tai 800 volttia. Ja käytännössä nyt mitä tarkoittaa, siellä on myös tuossa 400-800 voltin välillä, kun on tang ja se on joku 180 volttia taitaa olla se jännite, mikä siinä on, että se on täysin sieltä randomisti välistä. Mutta käytännössä, miten se syntyy, se jänniteakku, on yksinkertaisesti se, lasketaan vaan montako kennoa meillä on kytketty sarjaan. Eli jos me halutaan tommonen 400 voltin akkupaketti, niin se tarkoittaa vaan, että siellä on 96-108 kennoa kytketty sarjaan. Se vähän riippuu valmistajasta, että kumpaa päätä ne käyttää, se voi olla sieltä välistä. Mutta kaikki tuolla välillä lasketaan 400 voltin järjestelmä. Ja toi on nyt nimenomaan NMC:llä laskettu, LFP:llä se joudut laittaa enemmän niitä kennoja sarjaan, jotta sä pääset sinne 400 volttiin, koska LFPn ominaisjännite on hieman matalampi kuin NMC. Jos taas sitten halutaan se 800 volttia, niin tässä se tulee haaste. Se ei välttämättä ole enää kovin helppoa saada mahtumaan akkupakettiin varsinkaan niin kuin isoa kennoa, 192 kennoa sarjaa, koska siinä on se tasapaino, että kennojen kootkin on koko ajan noussut, niin se on koko ajan niin kuin haasteellisempi päästä silti noihin korkeisiin jännitteisiin, jos me samalla haluttaisiin kasvattaa kennon kokoa, mikä on ollut trendi, koska haluamme vielä valmis. Niin sen takia käytännössä siellä akkupaketissa on aina myös rinnakkain kytkentää mukana. On olemassa esim. Justiin tämä, mikä mulla on tangi, niin siellä on pelkästään niitä LFP-bladeja, jotka on semmosia näin pitkiä, ja niitä on pelkästään sarjaa, siellä ei ole rinnakkain sitä ollen, palaan tähän. Mutta se mikä tuossa on akkusuunnittelun kannalta, tuossa on tuo oikea kuva, missä näkyy tämmöinen portaikko, ja se tavallaan kuvaa sitä, että mitä pienempi kenno on, niin sen tarkemmin me tietenkin saadaan valittua se akkupaketin koko suhteessa siihen sovellukseen, mitä me halutaan, koska sitten saat pelattua sillä jännitteellä paljon tarkemmin. Kun taas sitten jos sulla on iso kenno, niin se aina pomppaa tavallaan, kun sä lyöt sinne yhden lisää, niin isomman harppauksen. Joka tietenkin sitten ei haluta myydä ylimääräistä akkua, niin se on aina huono. Se vielä pitää aina muistuttaa, että tuo akusta energia, eli sen akusta energiasisältö, niin se on kennojen lukumäärä kertaa se yhden kennon energia. Oli ne kytketty sitten rinnan tai sarjaan. Tärkeää. Sitten sähköauton akuresistanssia. Tässä nyt tulee eka se, että jos puhuu puhtaasti sähkötekniikan ihmiselle, niin se on tärkeää muistaa, että se kenno ei ole täydellinen jännitelähde. Ei lähelle, ei nyt paska, mutta kehno jännitelähde. Samoin sen yhden kennon resistanssi, se ei ole myöskään vakio, vaan siihen vaikuttaa koko ajan, missä lämpötilassa se kenno on, mikä sen sokki on, prosenttiluku, mikä se sohji on, eli paljon se on kulunut. Hysteresis, se menee vähän syvempään kemiaan, mutta se tarkoittaa sitä, että kuinka se on justiin ladattu tai purettu käytännössä. Ja myös se vaikuttaa se, että kuinka kauan me otetaan sieltä virtaa. Jos me otetaan todella pitkään isoa virtaa, niin sen kennon akuresistanssi myös nousee. Ja tuossa on nyt, mulla on seuraavalla vielä vähän parempi kuva, mutta tuossa alhaalla näkyy suhteellisen selvästi, että meillä on alussa akussa joku jännite. Nyt me lähdetään ottaa sieltä virtaa, niin se tipahtaa heti R0 verran toi resistanssi, ihan omillaista. Tämä on ihan normaali joule-resistanssi, mutta sen jälkeen siellä alkaa vaikuttaa tuommoinen RCT ja RP, ei mennä ehkä niihin syvemmälle, mitä ne tarkoittaa, mutta ne on tämmöisiä, tulee kemiasta, tavallaan siitä, miten se energia on säilytty sinne akkuun, niin se tavallaan tuo siihen semmoisen aikaan sidotun komponentin siihen, mikä sen akun resistanssi on milläkin. No sitten tässä jos mennään sille pakettitasolle, niin se sähköauton akuresistanssi, sille nyt voit laskea tämmöisen kaavan, että se nyt on vaan, mikä sun resistanssi on yhdessä kennossa kerrottuna, montako sulla on niitä sarjaa ja monta niitä rinnan. Sieltä sä saat se on hyvin karkea arvio, mutta se kuvaa hyvin sitä kennojen resistanssia. Koska sitten sähköauton akussa, niin sun pitää tietenkin ottaa huomioon, että siihen resistanssiin vaikuttaa lisäksi virtakiskot, kontaktorit, liitokset, liittimet, sulakkeet, virtasuntit, mitä ikinä siellä muita sähköteknisiä komponentteja on, niin totta kai ne vaikuttaa siihen koko akun. Tuossa on vielä toinen kuva tuosta, mikä siinä tavallaan, kun me ruvetaan ottaa virtaa akusta, eli nyt siellä on, jos huomaatte, akselit, Y on jännite, X on virta, ja mitä suurempaa virtaa me otetaan, niin IR-häviö on totta kai lineaarinen, se on suoraan, tulee sieltä, ja suurempi virta, niin se jännitehäviö. Sitten meillä on aktivaatiopolarisaatiohäviöt, jotka liittyy siihen kemiallisen reaktion hitauteen,
ja sitten konsentraatiopolarisaatiohäviöt, jotka liittyy siihen, että kun niitä litium-ioneja pitää liikkua siellä akussa edestä. Ja tuossa näkyy vielä toi pylpyrä, mistä se niin tavallaan se yhden kennon jännite koostuu, niin itse asiassa siitä noin 70% on pelkästään anodin päällä oleva kalvo, mikä sinne muodostuu pakosta, niin se on mikä siitä niin kennosta tuo järjestelmä. No, resistanssi on sitten, sehän on kytkeyty suoraan lämpötilaan ja lämmön. Eli jos meillä on resistanssia, niin se tarkoittaa, että meillä syntyy lämpöä siellä akussa. Ja hauskahan siinä on se, että tavallaan se lämmön syntyminenkään ei ole vakio siellä akussa, vaan siihenkin vaikuttaa, missä sokissa me ollaan. Puuttuuko tuosta saavasi? Missä sokissa me ollaan ja kuinka nopeasti me puretaan. Sekään ei ole täysin suoraviivaista. Paljonko siinä nyt syntyy sitä lämpöä, mikä pitää sitten jotenkin sitä jäädyttää. Ja tuota graafia kun katsoo, niin tuolla matalissa sokeissa, niin siellä itse asiassa syntyy tosi paljon enemmän lämpöä kuin tuossa. Tuolla vasemmassa kuvassa näkyy, että matalilla sokeilla syntyy huomattavasti enemmän lämpöä kuin sitten tuolla, kun ollaan korkeimmissa sokkiarvoissa. Kun taas sitten näkyy ihan selvästi, jos me puretaan sitä tosi nopeasti, niin siinä käy sama ilmiö, että matalilla sokeilla toi lämmön tuotanto nimenomaan tuolla niin kuin matalissa sokeissa, niin silloin se akku tuottaa eniten lämpöä. Mut täältä. No niin, nyt mä saan selittää tässä. Sitten tässä on vielä se hauska, että no nyt on vaan kivasti kerrottu suoraan patteina, että paljonko sitä lämpöä syntyy. Mutta se kaava, millä akusta syntyy lämpöä, on nimenomaan tämä, ja tämä ei vielä seuraa, mutta sitä seuraavaan slaidiin. Eli se on suoraa virta kertaa, mikä se jännitehäviö on, eli käytännössä se resistanssi. Ja tämä on nyt se normaali joulehäviö, mikä kaikille. Lisäksi siellä vaikuttaa pienen terminä tämmöinen entropiatermi, ja se taas liittyy siihen, no akku ei ole täydellinen jännitteen lähde, mutta se liittyy siihen kemiaan, miten se kemia, mihinkä suuntaan se kemia on menossa. Ja vielä kaiken lisäksi sekään ei ole vakio, vaan sekin vaihtuu sokin funktiona koko ajan erilaiseksi. Ja että puretaanko vai ladataanko. Eli siellä on niinku, näistä nyt siis sinänsä tämä on ehkä vähän tämmöistä papattelua, että me murehtaan tuosta entropiasta, niin kyllä se joule-heating on se pääasiallinen termi, millä sitä lämpöä syntyy. Että oikeastaan niin monesti, jos tekee semmoisia niin pöytälaatikkolaskelmia, niin tuon entropiatermi voi unohtaa koko. Tästä vielä muistutuksena, että mitä se lämpötila siellä akussa nyt tekee ja mikä on sille optimaalista sille akulle. Optimaalinen lämpötila akulle, se ei ole sinänsä vakio, mutta sanotaan näin, että se on siinä 25 asteen ympärillä. Ja mullakin oli vielä siis pitkään aikaa, oli vielä sellainen, että joku 10 asteekin on vielä ihan ok, mutta yhä enemmän joutuu myöntämään sen, että kyllä se olisi hyvä olla vähän lämpöistä. 10 alkaa olla vähän kylmä nykyajan akuillekin. Eli se auttaa todella eliniässä, että se olisi siinä about 20, ehkä 30. Mutta tähän ei voisi taas sanoa mitään tarkkaa arvoa, koska tähän vaikuttaa, mikä kemia siellä on, paljon mitä muita lisäaineita siellä on, niin ei voisi sanoa mitään semmoista tarkkaa lukua, kun jokainen on sillä lailla yksilö. Ja me pystytään monilla ratkaisuilla tekemään akku, joka toimii paremmin kylmässä, mutta sen on selvää, että kukaan sähköautovalmistaja ei vielä semmoista tee, koska Pohjoismaat miinus Norja on aika marginaali vielä, niin ihan väkillä. Mutta mitä se aiheuttaa? Eli jos meillä on korkea lämpötila akussa, niin siellä tapahtuu sivureaktioita, eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että litium reagoi jonkun aineen kanssa kuin minkä sen kanssa pitäisi reagoida, ja se yleensä reagoi sillä lailla, että se ei enää reagoi takaisin, ei reaktiivi vähenee. Sitten se anodin suojakerras, jos on lämmin, niin se alkaa hajoilla ja liueta. Samoin separaattorifunktionaalisuus kärsii, se on se erotinkalvo, mikä siellä akkujen välissä on. Se voi pikkusen niin kuin, muokkaantua ja se ei päästä yhtä hyvin enää elektrolyyttiä lävitse, jolloin se akkuresistanssi nousee. Samoin binderi hajoaa korkeassa lämpötilassa. Ei nyt vielä, nämä on yleensä vähän tämmöisiä niin oikeasti vähän korkeampia lämpötiloja, puhutaan jo niin 5 näitä alkaa näkyä. Binderi on se materiaali, mikä laitetaan sinne elektrodien sekaan, että se pysyy kasassa. Samoin se elektrodien muovautuu. Tätä tapahtuu korkeissa lämpötiloissa. Partikkelien kontaktit huononee, nämä on huonoja virrankerää ja sitten nyt tietenkin sitten ääritilo lämpöryntäystä. Sitten jos katsotaan taas mitä kylmässä tapahtuu, niin kaikki kemialliset reaktiot hidastuu. Ja tässä tulee nimenomaan se haaste, että kun ne kaikki hidastuu, siellä voi käydä sillä lailla, että jotkut reaktiot hidastuu niin paljon, että ne ei enää tapahdu. Ja ne on nimenomaan ne reaktiot, mitä haluttaisiin siellä tapahtua, jolloin siellä alkaa tapahtua sivureaktioita. Ja nyt puhun nimenomaan litiumin pinnoille sinne anodin pinnalle. Eli siellä tapahtuu tämän kylmässä. Akun resistanssi on muutenkin suurempi, minkä mä näytän tuossa hetken päästä. Hyötysuhde laskee. Sinänsä säilytys, niin se on helppo sanoa, että vakaa, viileä on paras, mutta mä sanon silti, että käytös hyvä olla siinä suurin 25 ympärillä. Optimaalinen, totta kai sitä voi käyttää. No, siinä on nyt selitetty tuosta lämpötilasta ja nyt päästään ehkä tähän niin kuin mun pihviin, mikä mulla 400 voltin ja 800 voltin järjestelmissä on.
jos kysyt sähkötekniikolta, niin kaikki vastaa, että totta kai sä nostat sen jännitteen 800 volttiin, koska se silloin lähtee 1/4 pois virran suuruudesta. Joo, kyllä. Mä ymmärrän sen kyllä. Siinä kohtaa, kun sä mittaat sen niin kuin akkupaketin päistä, niin kyllä, jos sulla on 800 volttia, niin se menee pienemmällä virralla sen. Mutta koska siinä kohtaa ruvetaan miettimään, että mistä se 800 volttia koostuu ja miten se on niin kuin koottu se akkupaketti, niin se on hyvin äkkiä, huomaatte sen itsekin, ja monille tämä voi olla itsestäänkin selvyys, jos tuntuu, että tämä vaan ei ole, tästä kirjoitetaan niin paljon, niin jos me oletetaan, että meillä on samankokoinen kenno, tuossa mun Excelissä on hienosti noin, meillä on nyt laskettu, että meillä on 125 amperin kenno, ja meillä on 100 kilowattitunnin akkupaketti molemmissa tapauksissa. Oli se sitten 400 volttia tai 800 volttia, koska mä just sanoin, että sillähän ei ole mitään väliä, koska se energiamäärä tulee niistä kennoista, niin me pystytään näillä samalla kennomäärällä rakentamaan 400 voltin ja 800 voltin järjestelmä. Ainut kysymys on siinä, että paljonko me laitetaan nyt niitä rinnan ja sarjaan. Ja tässä nyt justiin tässä on mun järjestelmät, niin 400 volttia, niin se tarkoittaa, että siinä olisi 108 kennoa sarjaa, ja kun 800 volttia, niin olisi 206 kennoa sarjaa. Ja sitten tuossa 400 voltin järjestelmässä siellä on vaan sitten 2P, eli ja jos me ruvetaan miettimään nyt sitten, tämä on nyt hyvin, älkää lynkakko mua, koska tämä on hyvin tämmöinen niin kuin esimerkkinomainen vaan, että jos mietitään, että me ladataan sitä nyt 100 kilowatilla sitä akkua, niin mietitään, että miten se virta tai teho virtaa niiden akkukennojen yli, niin hyvin yksinkertaisesti meillä on johto, meillä on 2 kennoa, jotka on rinnan, niin silloin se jakaantuu se teho ideaalisesti puoliksi molempiin. Kun taas sitten, jos meillä on sarjaan kytketty, niin jees, kyllä se 100 kilowattia menee niin kuin sinänsä kaikkien yli. Mutta sitten kun katsotaan virralla tätä samaa taulukkoa, joka on tuossa alempana, joka virta on nimenomaan, kennohan ei sinänsä tiedä mikä teho on. Tehoa ei ole niin kuin periaatteessa fundamentaalisesti olemassa, mennään syvälle atomina, se on pelkkää niin kuin jännitettä ja virtaa, mitä siellä on. Niin siinä tapauksessa virta, mikä niiden kennojen, jos me muutetaankin se 100 kilowattia, muutetaan, että se on noin 250 amperia, 400 volttia tai 800 volttia ja 125 amperia. Tässä on tietenkin hyvin valitut luvut, että ne on samat. Niin siinä kohtaa käykin sillä lailla, että se virta, mikä kennojen yli virtaa, niin se on sama. Joten se lämpö, mitä kennot tuottaa siinä kohtaa, kun niitä ladataan, niin ei sillä ole mitään väliä, onko se 400 vai 800 voltin järjestelmä, jos se akkupaketti on tavallaan koottu samoista palikoista. Se hyöty, mikä sieltä tulee, joo mä ymmärrän, tulee niistä muista komponenteista. Ja se hyöty oikeasti, mikä tulee ne autonvalmistajat, saa käyttää ohuempaa kuparia ja säästää siinä rahaa ja ehkä vähän painoakin joo. Sinänsä jotenkin hyödyttäisi. Mutta sitten ne maksaa suojauksesta ja tällaisesta enemmän ne tekee sitä. Mutta on mielestäni yksi fundamenta asia, mikä monesti kun tästä kirjoitetaan, niin se huomaa, että ne ei ole tajunnut tätä. Et sinänsä, koska mistä se akku tulee, mitä se on syönyt sisäänsä, mitä se koontuu, niin sillä ei tosiaan ole niin iso merkitys. Ja toinen syy, miksi mä nyt olen niin 800 voltin järjestelmän fani, on se, että jos me ruvetaan katsomaan, että kun me laitetaan akusta läpi virtaa, niin mikä osuus lämmöstä tulee kennoista versus muista komponenteista, niin noin 95% tulee kennoista. Joten mulla on vähän niin kuin se, että mikä se 800 voltin pointti on. Okei, mä ymmärrän se latausstandardi ja ETT, tulee varmaan sieltä ja se 800kin vielä on hyvä, mutta semmoinen väkisin se jännitteen nostamisen, vaan sen jännitteen nostamisen myötä, niin se edut on kyllä marginaalista akkupakettitasolla, koska niin pieni osuus tulee sitten sieltä lämmöstä, mikä nyt siinä se suurin peruste korkeampiin muuta kuin se raha. Tässä on mielenkiintoista, mitä muutenkin tähän voi nyt muuttua tulevaisuudessa tosi paljon. Esimerkiksi Porschella oli tosi mielenkiintoinen julkaisu viime kesänä. Ne julkaisi tämmöisen AC-batterin. No, eihän se nyt oikeasti ole mikään AC-virralla toimiva akku, muuta kuin mitä se tekee, niin se moduloi DC-virtaa. Eli siellä on kytketty akkupaketti silleen, että se voi lennosta vaihtaa sitä 400 ja 800 voltin välillä sitä, kuinka se on kytketty, jolloin se saa sieltä moduloitua DC-virtaa, jolla se voi pyörittää sitten DC-moottoria suoraan. Tämä oli mun mielestä, sehän on tavallaan sisäänrakennettu inverteri silloin akkupakettiin, mutta siellä on tosi mielenkiintoisia asioita tulossa. Kannattaa joku, joka ymmärtää sähköistä enemmän, niin tutustua siihen enemmän. Tosi mielenkiintoinen julkaisu. Tietty konseptitasolla vielä ei varmaan ihan sikakallista tehdä. Katsotaan vielä tästä tämmöinen yksi graafi. Tämmöisiä graafeja näkyy tosi paljon, ja mä oon itsekin näyttänyt monta kertaa, koska on hyvä kuva. Mutta miten se sitten, jos mennään sillä nopeasti, mä puhuin aikaisemminkin, että kun mennään nopealla virralla, isommalla virralla, niin sen akun resistanssi kasvaa pidemmän päälle ja se on korkeampi. Ja tässä se nimenomaan näkyy. Eli meillä on isommat jännitehäviöt, kun me mennään isommalla virralla. Ja samoin siellä näkyy niin kuin lopussa, että meillä jää kapasiteetti vähän lyhkäisemmäksi. Ja nyt mä oikeastaan kysyisin teiltä. Tää tuli mulla linkkarissa vastaan ja mä oikeasti huolestuin, kun siellä oli nimimerkillä Battery Engineer ihmisiä vastaamassa
Ja siellä jo siinä, kun mä vastasin siihen, niin kukaan muu ei ollut vastannut oikein. Mua häiritsi se aivan valtavasti, että miten huonosti ihminen, jonka niin työtitteli on battery engineer, niin ymmärtää tavallaan akun fundamentaaleja. Eli tässä tapauksessa meillä on 3 täydellistä NMC-akkua, jota niiden alkukapasiteetti on 100 amperituntia. Lämpötila on 25 astetta, se pysyy koko ajan vakiona, ja me pystytään tosi tarkasti mittaamaan, montako amperituntia me puretaan sieltä akusta pois. Ja me tehdään silleen, että nyt me puretaan näillä 3 nopeudella, eli 1/10C, 1C ja 5C, 50 amperituntia pois sieltä kennosta. Ja kysymys on, että kun me pysäytetään sen jälkeen, kun mulla on 50 amperituntia purettu sieltä, me pysäytetään se purku, ja annetaan se kennon levätä tuntia, niin että se on tavallaan normaalissa tilassa, niin kysymys kuuluu, että mikä näiden kennojen A, B, C kennojen. Ykkösvaihtoehto, kaikilla kennoilla sama jännite, kennolla C on alhaisin jännite, kennolla A on alhaisin jännite, ei mikään yllä olemista. Nyt otetaan käsiäänestys, saatte puoli minuuttia miettiä. Hissi. Hyvä. Ketkä äänestää, että ykköstä? Kaikilla kennoilla on sama jännite. Tuukka ei saa vastata. Hyvä. Kennolla C on alhaisin jännite. Hyvä. Kennolla A on alhaisin jännite. Ei mikään yllä olevista. Onnittelut. Täällä oli kysymyksen asettelija laittoi, että 99% vastaa väärin. Samoin kävi. Yksi henkilö tiesi takarivistä. Onnittelut. Mikä on nimesi? Onnittelut Jarmo. Mitä teet työksessä? Hyvä. Insinöörit kunnia. Eli tämä on todella hämäävää, mutta ja okei, siinä on ehkä vähän kierrottavissa alussa. Mutta miksi se on näin? Eli oikea vastaus on, että kaikilla kennoilla on sama jännite lopuksi. Ja mistä se johtuu, on se, että meillä oli kenno, minkä koko on aluksi 100 amperituntia, ja me puretaan sitä ihan millä tahansa nopeudella, mutta kun meillä on sanottu, että me puretaan tasan 50 amperituntia, niin silloin se tarkoittaa, että sen purun jälkeen, vaikka toisessa menee 10 tuntia, toisessa tunti, toisessa 12 minuuttia, niin sen purun jälkeen, niin ne on kaikki jäljellä 50 amperituntia. Jolloin sitten kun me annetaan niiden levätä, niin ne kaikki ideaalisesti pitäisi olla samassa jännitteessä. Eli oikea vastaus on, että kaikilla kennoilla on sama jännite, koska tuo jännite häviää, mitä te tuossa näette, ei se ole amperitunteja, mitä sieltä häviää, se on wattitunteja, mitä sieltä häviää. Eli isompi osa energiasta, mitä meillä on säilytty akkuun, muuttuu lämmöksi. Kun taas sitten mitä amperitunnit on, niin amperitunnit ihan oikeasti voi ajatella, ne pitää kertoa tosi isolla luvulla, mutta ne on fundamentaalisesti kappalemäärä, montako litiumatomia meillä liikkuu elektrodien välillä. No, sitten tuo seuraava on, että jos me jatketaan loppuun, niin paljonko sitä kapasiteettia on, mä sanoisin tuossa, se sama 50 amperituntia, mitä siellä on jäljellä. Tuossa se on ihan oikeasti mitattua dataa. Me tehtiin, tämä on mulla vanha slide, kun mä tästä asiasta opetin, niin siinä se näkyy tosi kivasti. Eli siinä on niin kuin, nämä on tosi pieni kapasiteetti, siitä tarvitsee välittää, kun ne on tosi pieniä kennoja. Mutta siinä näkyy toi musta viiva, se jää tonne alle. Siinä on menty koko ajan 0,2C:llä koko purku, kun taas sitten mentiin toi omalla purulla, niin sinne niin toi väli, mikä häviää, niin se on se, kuvaa sitä suoraa lämpöä, mitä siellä kennossa syntyy, koska me ollaan menty isommalla virralla, koska siellä on isompi resistori. Hyvä, sainpas teidät nalkkiin. Opetin teille ainakin jotakin, niin nyt mulla on hyvä. Otetaan kysymykset sen takia loppuun, että saadaan ne nauhalle. Mutta sitten me tultiin toiseen kysymykseen, että mikä nyt sitten on niin optimaalinen akkupaketin rakenne. Ja mä itse asiassa tästä Nigel Taylorin kanssa jatkoin vielä keskustelua. Kannattaa kaikki pistää seurantaa. Mä en oikeasti tiedä yhtään mitään, toi Nigel on ihan, kun sukaan se ensi vuonna puhumaan, voi jättää, ja kaveri olisi paljon kerrottavaa. Se pitää tämmöistä batterydesign.com-sivua, jos ihan hullu määrä, suosittelen kaikille. Ja sen kanssa justiin ruvettiin puhumaan tästä, että mä en ihan oikeasti tiedä, että mikä se optimaalinen akkupakettirakenne pitäisi olla. Onko se hyvä, että siellä on rinnankytkettyjä kennoja, ja sitten ne on vähän isompia kennoja, vai olisiko se parempi, että siellä on tämä niin Tesla-tyyli, että siellä on se 74 vanhoista rinnankytkettyä kennoa. Että kummalla tavalla, kun siis me kaikki haluavat, että meillä olisi mahdollisimman hyviä, pitkäkestoisia akkupaketteja, niin mikä se vastaus on? Mä en osaa vieläkään, siinä sanoo Nigelkin, että joo, en mäkään tiedä, että mikä se on. Ja tämä olisi hyvä akateemikolla oikeasti alkaa oikeasti kääntää tätä ympäri, että millä tavalla me saataisiin hyviä akkupaketteja. Ja tuohon on mulla nyt hirveä kalvo, mutta kalvo kummi. Eli vähän yritettiin tavallaan itse pyöritellä, että mitä siinä etuja ja haittoja. Varsinkin nyt siis kysymyshän on se, että sarjan kytkentää me joka tapauksessa tarvitaan aika paljon. Sillä ei, sitä ei pääse yli eikä ympäri, että me saadaan järkevä jännite sille akkupaketille. Mutta just niin se, että koska me voitaisiin ihan hyvin suunnitella 200 voltinkin akkujärjestelmä ja sen saisi toimimaan ihan, jos vähän käyttää paksumpaa kuparia määritysosasta, mutta ei se haittaa. Mutta just niin, että kumpi kannattaa minimoida. Kummat on tavallaan kestävyyden kannalta se
haastava. Se on niin, tässä niin kuin se fundamentaalinen kysymys. Niin kuin mä sanoin, että mä en tiedä tähän vastausta, mä oon vaan esitellyt tavallaan asioita, mitä mä ymmärrän. Eli jos meillä on rinnan kytketty, tää on nyt kaikki rinnan kytkennästä, niin se on hyvä, kun ne on tavallaan rinnan kytketyssä blokissa, niin silloin ne kennot luontaisesti tasapainottaa toisiaan, koska se virta pääsee kulkemaan vapaasti siinä rinnan kytketyssä blokissa. Ja sitten jos meillä on tarpeeksi rinnan kytketty, niin nykyäänkin tiedän, että Tesloja huolletaan sillä lailla, kun siellä on 74 kennoa rinnan, niin saman jos siellä on yksi kenno, sä tiedät mikä se on, niin nappaat sen poikki, niin se akkupaketti voi taas toimia hyvin, jos oli se yksi huono kenno, mikä veti sitä muuta kennopakkaa alas. Tietenkin jos sulla on 2P, niin sitten se ei toimi, se on. Jos meillä on pieniä kennoja, niin niitä jäähdytys on helpompi suunnitella, koska silloin meillä on vähemmän, tai meillä on suurempi pinta-ala per kapasiteetti, eli siellä on niinku periaatteessa per kapasiteetti meillä syntyy enemmän pinta-alaa, mitä voidaan jäähdyttää. Ja silloin saadaan myös ehkä joustavampi mekaaninen pakkaus, kun meillä on niinku enemmän pienempiä paloja meillä pelata. Se virran mitoitus on hyvä. Tämä on niinku tosi tärkeä puoli. Eli sitten jos mulla on kenno, mikä kestää ykseen, niin sitten kun mä laitan niitä tarpeeksi rinnan, niin se kestääkin kappas vaan paljon enemmän virtaa vetää niin kuin sen koko rinnan palikan. Mutta sitten miinuksia. Eli nyt me elettiin tuossa tosi optimaalisessa maailmassa, mutta oikeasti, koska ne kennot on jokainen yksilöitä, niin se virta, mikä niiden yli virtaa, niin se ei ole ikinä vakio, vaan siellä on pieniä eroja, mitkä tekee niitä, että se, niin kuin, jos kaikilla on olette lukenut lukioisfysiikkaa, niin rinnankytkentä, jos on sama vastus, niin menee saman verran yli. Mutta kun oikeassa elämässä se ei mene näin. Ja tämä on itse asiassa rinnankytkennässä aika iso ongelma, että sä et vaan pysty tekemään semmoista täydellistä rinnankytkentää, että se olisi oikeasti se impedanssi jokaisen haaren yli sama, jolloin siellä on pienet, silloin virta virtaa sieltä, missä on pieni resistanssi, silloin siellä joku joutuu aina kovemmille. Toi diagnostiikka on vaikeampaa, koska BMS näkee ainoastaan sen yhden P-ryhmän, se on vaikeaa. Oikosulkuvirrat, kompleksisuus kasvaa, eli meillä on niin kuin enemmän hitsattavaa, jos me käytetään pieniä kennoja, liitettävää. Ja samoin sitten niin kuin lämpötilagradientit korostuu. Sarjan kytkentä taas, lista on ehkä vähän lyhyempi. Plussa on se, että se sama virta kyllä virtaa kaikkien solujen yli. Samoin sieltä on se korkea järjestelmäjännite. PMS on helppo hallita, me voidaan hallita jokaista sarjan kytkennän palikkaa erikseen. Meillä on vähemmän rinnakkaisia liitoksia, meillä on suuret kennot on mahdollista. Mutta sitten kun siellä on se yksi heikko lenkki, mitä se PMS ei pysty vaikka tasapainottaa tarpeeksi nopeasti, niin se on menoa. Se ei auta. Ja tämä on myös tämmöinen, millä mun mielestä autovalmistajallakin pystyy huijaamaan sillä lailla, että ne pystyy säätämään sitä PMS, kuinka aggressi tasapainottaa, niin saadaan vaikka akkupaketti just jonkun takuajan yli, niin kun ollaan se vähän viilattu PMS. Huollettavuus on käytännössä mahdotonta, sitä ei voi ohittaa sitä yhtä sarjan kytkennän kennoa. Mutta sitten taas, jos meillä on isoja kennoja, niin tämä tuo uusia lämpötilahaasteita. Samoin sitten korkeajännitteeseen ja tavallaan niiden mätsäys on todella tärkeää tuossa rinnan kytkennässä. Tuossa on nyt yksi kuva noista, miten se erilaiset jäähdytysmenetelmät vaikuttaa siihen, miten hyvin se jäähtyy. Ja tuossa näkyy nyt hyvin niin kuin selvästi se, että kuinka paljon toi niin kuin on nopeampi kuin kennoa, tuommoista prismaattista kennoa, siinä on ympyröity noin pistekohdat tuosta yläkuvasta, niin se, kun me jäähdytettiin sivusta sitä kennoa, ja toikin oli vain niin kuin yhdeltä sivulta, niin se jäähtyi paljon nopeampaa, plus kennojen tai noin pisteiden lämpötilat, erot oli paljon pienempiä, ja nimenomaan tämä lämpötilan ero on tosi tärkeää, että se pysyy pienenä. Sylintereillä se on vähän monimutkaisempaa, että kannattaako sitä jäähdyttää ennemmin niin kuin sivusta vai pohjasta. Mä itse sylinterinkin jäähdyttäisin yläpuolelta, mutta pohja, niin se riippuu vähän koosta. Se on tosi iso sylinteri, niin tutkimus ainakin näyttää, että kannattaisi jäähdyttää pohjasta, kun taas sitten 1.650, joka on se vanhan tyyppinen sylinteri, niin sille on nyt tuo sivujäähdytys on oikein hyvä ratkaisu. Mutta sitten mennään slaidiin, mikä mullakin meni kauan tehdä, koska mä joudun tavaamaan tätä artikkelia vaikka kuinka kauan. Tämä on suhteellisen uusi, 24 vuonna julkaistu. Ja tässä tullaan nyt mun mielestä just siihen ongelmaan, mikä akateemisessa maailmassa on, ja nämä on nyt alkanut nämä kaverit just sitä tutkimaan. Eli akateeminen maailma on tähän mennessä käytännössä keskitty yksittäisten kennojen tutkimukseen. Siellä on ihan surkean vähän, aina on, mutta surkean vähän dataa just tämmöisistä setupeista. Tämäkin on Natures julkaistu, hyvä lehti, julkaistu juttu, että okei, miten nyt sitten kun meillä on rinnan kytketty kenno, niin miten ne käyttäytyy, miten ne ajan myötä muuttuu ne kennot, mitä siellä tapahtuu. Ja tämä oli tosi mielenkiintoinen paperi, mutta joutui kyllä tavaamaan monta kertaa, koska mä en päässyt ajatuksesta perille, mutta lopulta kyllä nyt mielestäni sai jotain järkeä. Eli periaatteessa mitä ne näki, on se, että ne ensin niin myönti sen, että ne ei, vaikka ne Lapras yritti, niin ne ei pystynyt rakentamaan semmoista, puhutaan kahdesta branchista, eli kahdesta noista niin kuin rinnan kytketystä haarasta, mistä ne olisi ollut täysin varmoja, että se resistanssi on niin kuin ihan täysin identtinen yli. Ne totesivat, että se on niin kuin mahdotonta, vaikka ne yli. Niillä oli mahdollisimman hyvin samanlaiset kennot ja ne oli niin lähellä toisiaan, mutta silti ne huomas, että
siihen jää vähän eroa. Ja tämähän nyt on tietenkin sitä rekrytoriaalimaailmastakin, että jos ne ei lapras kaikkeensa yrittää, niin ei siltikään saa sitä samaksi, niin se on ihan selvää, että se ei tule onnistumaan. Ekassa ne huomasi niillä kennoilla, jos ne on rinnan, niin ne huomasi, että siellä on käytännössä 2 eri tilaa, mitä voi tapahtua. Voi tapahtua konvergenssi tai divergenssi. Vaikeita sanoja. Mutta toi konvergenssi on siis se tila, mitä me toivottaisiin siellä tapahtuu. Eli huomattiin, että tuosta näkyy vähän pienellä toi kuva, mutta tuossa näkyy niin kuin aluksi, tuossa resistanssi on y-aksella, niin näiden kennojen resistanssit oli, niin kuin, impedanssi oli sama, eli kennojen tavallaan se resistanssi oli sama, mutta näiden haaroit oli vaan pikkusen eri. Mutta sitten kun me syklattiin näitä, niin ne itse asiassa konvergoitu, eli ne lähestyi toisiin. Eli se pieni ero, mikä siellä oli toisessa haarassa, kulutti sitä toista akkua hieman enemmän, jolloin ne ajan myötä ne vaan lähestyy koko ajan toisiaan. Ja tämä on itse asiassa oikeasti ihan hyvä tila, tätä me halutaan, koska siinähän tavallaan voi ymmärtää, että siinä on semmoinen luonnollinen tasapainotus siellä rinnankytkennän sisällä, joka sitten niin kun akkupaketti toimii täydellisesti, niin ne tavallaan koko ajan yrittää kohtaa toisiansa, koska se kuluu pikkusen se akku koko ajan. Mutta sitten kun ne laittoi sinne tahallaan lämpötilagradientti, niin kuin tutkijat aina tekee, ne haluaa kokeilla, kuinka se saadaan rikki se järjestelmä. Ne laittoi lämpötilagradientin sinne, oli aika iso, fair enough, mutta ne varmaan halusi tuloksiakin nopeasti, niin tapahtuikin divergenssi. Eli nämä 2 kennoa lähtikin niin kuin eroamaan luonnollisesti toisistaan, koska ne löysi sieltä semmoisen vanhentumismekanismin, mä en mene siihen syvemmin, kun menee niin syvälle, mutta ne löysi sieltä semmoisen vanhentumismekanismin, että nimenomaan tämä lämpötilaero, ja kun toinen oli kylmempi, niin se niin kuin koko ajan vanheni sillä, että se vaan pahensi ja pahensi tätä eroa. No, tämä menee syvälle tutkimukseen, ja ne just varoittiin, että ne testasivat sitä yhdessä kemiassa, tämä vaatii varmasti vielä lisää tutkimusta, mutta kyllä tuo jo indikoi sitä, nimenomaan sitä on tiedetty, että kun on lämpötilaeroja, niin siellä akkupaketissa kenno saattaa lähteä tekemään ihan mitä sattuu. Ja tämä on se on oikeastaan toi on katastrofaalista sen akkupaketin elinjän kannalta, kun halutaan mahdollisimman pitkä. Eli mitä tehdään nyt sitten, kun te mietitte, että onko mä aion nostaa sähköautoa täällä, niin miten se akkupaketti pitäisi olla suunniteltu. Se, mikä on se, että siellä pitää se lämmityksen kannattaa kysyä, että miten se on tehty. Onko ne kennot, mistä ne on jäähdytetty. Kaikkein paras olisi se, että se on asia, mikä tavallaan oikeasti automyyjiinkin pitäisi oikeasti tietää, että miten se jäähdytetään se paketti, tai miten se lämmönhallinta on toteutettu. Siitä on yleensä valmisteltu ihan hyvää dataa, jos sukeltaa syömällä, että miten se on toteutettu, mutta sitä kannattaa arvioida, että onko ne ihan maalaisjärjellä, että miten hyvin monestako pinnasta esimerkiksi kennoa jäähdytetään, niin kyllä se silloin jää yleensä paremmin. Samoin tässä artikkelissa itse asiassa huomattiin se, että jos on viileä, ja tässä viileä oli jo 20 astetta, niin iso purkaminen oli huonoa nimenomaan tälle parallel-ryhmälle, joka saattaa aiheuttaa sen divergenssin, lähti eri suuntaan. Ja samoin kannattaa katsoa sitä topologiaa. Topologiaa tässä tarkoitan sitä, että miten se akkupaketti, mitä symmetrisempi se on, niin sen varmempi te voitte olla, että se virtakin todennäköisesti on symmetrinen. Ne on semmoista, eli miten se lämpötilahallinta on otettu ja kuinka symmetrinen se akkupaketti on, niin ne on ainakin mun mielestä 2 hyvää edellytystä sille, että se akkupaketti voisi olla myös pitkä. No, tästä ne voisi saada semmoisen kuvan, että sarjaan kytketty on parempi, rinnankytkennässä on paljon ongelmia, mutta ei ole, koska jos me kasvatetaan sitä yhden kennon kokoa, niin kuin me ollaan tosi paljon tehty, niin oikeasti sitten kun me lähdetään miettimään näitä syvemmälle, niin hyvin äkkiä huomataan, että oikeastaan se yksi iso kenno, niin se itsessään on rinnankytketty siellä kennon sisällä. Se onkin sitten hauskaa, sä et pysty tekemään sille mitään, kun se on siellä kennon sisällä. Eli samalla lailla, jos meillä on iso kenno, niin sinne alkaa syntyä kennon sisälle lämpötilagradientteja, jolloin sinne hyvin herkästi syntyy tämmöisiä kulumapisteitä, niin kuin tuossa näkyy todennäköisesti Positive Tabin vieressä Matthew Lacyn artikkeli, missä ne avasi ton kennon, purki sen koko elektrodullan sieltä ja mittaili erikseen niitä kohtia, mitä siellä ne huomasi, että sieltä, mikä on lähellä tuota täpiä, niin sinne kohtaan erityisesti se oli kulunut enemmän siitä se materiaali, ja sitten kun akulla on se huono juttu, että kun se pääsee kulumaan määrätyn pisteen yli, niin se alkaa kulua tosi nopea. Niin sitten sinne syntyy tavallaan tämmöisiä NS-kuolleita kohtia sinne akkuun, joka vei sen koko kennon ihan paskaksi, kun oli liian suuri. Eli tässä nyt tulee sitten se tasapaino, että jätäksä tavallaan sen järjestelmäsuunnittelu ja lämpötilahallinnin, jätäksä sen sille kennonvalmistajalle vai haluatko itse nähdä sen niitä fyysisinä kennoina, mitä sä oot itse? Ja ihan sikavaikeaa, ei vieläkään vastannut sen kysymykseen, kumpi on parempi, mutta ainakin nyt ymmärtää, mitkä on ongelmat molemmilla puolella. Isoissa kennoissa on vielä lisää juttuja. Just hetki sitten kanssa julkaistiin paperi, 25 vuoden on ne kirjattukin jopa, niin huomattiin se, että kappas, sillä on väliä, että mitenkä päin se kenno on. Ja huomattiin itse asiassa, että tuommoiset sylinterikennot, suhteellisen isot, niin ne olisi parempi pitää kyljellään, koska silloin se elektrolyytti olisi jakaantuisi tasaisemmin sinne
varsinkin niin seisonta-ajan jälkeen se elektroliitti olisi tasaisemmin siellä joka puolella. Koska nyt sitten kun sä alat, jos se seisoo pystyssä, alat vetää heti kovaa virtaa, niin sulla on keskellä on tommonen alue, missä on korkea, sulla on isoja gradientteja, siellä kennon siellä, eli vähän sama asia kuin sulla olisi huonosti rinnan kytketty kenno. Niin tää on vielä, kun tämmöisiä juttuja justiin löytyy, niin voi vitsi, tässä alas on paljon. Eli mikä se akkupaketin oikea rakenne on? En tiedä. Mielenkiintoilla näen, että mikä niinku oikeasti tulee kestävämpään tulevaisuuteen. Toivon, että kaikki kestää, mutta se on hyvä tajuta, että kaikissa on ongelmia. Ja se on selvä niinku justiin se, että yksinäinen kenno, sitä ei oikein voi skaalata sen käyttöistä koko systeemitasolla. Nyt mä katson, että mä teen ruman ja mä skippaan ton kemia-osion. Se oikeastaan voin mainostaa tässä. Tää on hyvin sama osio, minkä mä puhuin tuolla Aalto-yliopiston liikkumisen päivillä. Siitä on tulossa nyt nauhoite, niin voitte mennä katsomaan sieltä, jos haluatte. Tässä nyt joskus. Se oli jo tuossa keväällä, mutta se on kuulemma nyt pian tulossa. Vielä ennen kuin... no, ei tarvitse taputtaa. Mä annan pienen teaserin tulevaisuudessa. Eli joku on saattanut huomata, mutta minä, Tuukka ja Visa, joka ei tänne vaivautunut tulemaan, me ollaan arvostettu myös podcasti. Me puhutaan yleensäkin energia-aiheista ja nyt kun mä kerkiän, niin on tulossa tämmöinen osio nimeltä Akkutohtorin luolasaarna, missä minä saarnaan pieniä teasereita erilaisista akkuteknologioista. Mulla on jo slaidit tehtynä liittyen tähän Northvoltin lithium-rikkiakkuun, mutta en mä sitä vielä kerran äänittää. Mutta se on tulossa. Eli pienenä mainos, ottakaa regeneranssiseurantaan ja hetken päästä nauhoitetaan täällä livenäkin jaksoon, niin saa tulla kuuntelemaan meidän höpinöitä sinnekin. Mutta nyt kiitos.